Tämä on sarja opiskelusta, elämästä ja parhaista ideoista. Miltä opiskelijan elämä näyttää, tuntuu ja maistuu? Entä kuka voittaa 10 000 ja lähtee kesälomalle paksun lompakon kanssa? Tervetuloa Vaasan tekniikan opiskelijoiden maailmaan. He ovat snöörit. Vielä syvemmälle opiskelijoiden elämään päästään kilpailijoiden omien videoblogien kautta. Niiden avulla he myös suorittavat sarjaan tehtäviä. Tässä jaksossa kilpailijat saavat ensimmäisen tehtävänantonsa ja valmennusta sisällöntuotannon gurulta. Ohjelmajohtaja ja kokonaisen kanavan luoja. Tämä mies osaa kertoa snööreille tubettamisesta ja genreistä. Hän on Mikko Silvennoinen. Moi! Ootteko te entä snöörejä? Joo. Voidaanko aloittaa sillä, että mitä snööri on? Vaasalaisia tekniikan opiskelijoita. Vaasalaisia tekniikan opiskelijoita. Okei, tästä tulee mahtavaa. Okei, hei, tää on tää mun saarna tällä hetkellä oikeastaan niinku kaikille, että sinä olet media ja mä käytetään saarnaa tällä hetkellä vetämässä myös brändeille ja yrityksille. Mutta kun sanotaan, että sinä olet media, niin medioita on tosi monenlaisia ja mä oletan, että tässäkin tulee nytten sitten 9 eri vaihtoehtoa sille, että millaisia medioita voi olla. Tehdään vlogi, jossa jokainen esittelee itsensä ja lupauksen, miksi tätä kanavaa pitäisi seurata. Ja sitten jos joku tarvii jeesiä sen kanavan perustamiseen ja tähän, niin sitäkin on nyt aikaa tehdä. Mutta ainakin niinku se niinku pihvi, että mitä siinä sanoo, koska siinä mä voin ainakin niinku auttaa. Jos totta puhutaan, mulla ei oikeasti mitään hajua koko vloggaamisesta, eikä siis minkälaisia muiden vlogit on, koska mä en ole ikinä juuri niitä kattonut. Onko sulla joku mistä sä sytyt? Tai tyylin. Siis, se voi olla se joku sun no niin. Mulla on tasan 3 vinkkiä aloittelevalle tubettajalle. 1. Aloita! Pistä se eka video ulos. Älä jahkaile liikaa, se eka video ei ole koskaan täydellinen. Numero 2. Opi. Sitten kun se eka video on siellä, niin ihmisten kommentteja alkaa tulla. Sä itsekin näet, mitä tapahtuu. Katso numeroita, miten pitkään sua on katsottu, kuka sua seuraa. Numero 3. Kommentoi, keskustele. YouTubessa on kyse sitä, että ollaan vuorovaikutuksessa katsojien kanssa ja luodaan oma heimo. Se on jopa tärkeämpää kuin sun oma hieno video. Ja toi kuuluu asiaan toi koska se on ehkä just tämän tube-videon kohokohta. Wow! Snööri kaikki. No nyt on leso. Sitten. Okei. Okay. Sä aloitat tisseillä. No mun mielestä se on aina semmonen hyvä aloitus. Sulla on musat ja grafiikat ja kaikki. Joo. Mä ajattelin, että tekee nyt kerralla sitten. Musta tuntuu, että toi sun presenssi on hyvä. Toi läsnäolo. Sä oot tosi sujuva. Sä oot tommonen radioääni. Tulee vaan juttua vaan piisaa. Sä oot jotenkin nyt onnistunut matkimaan monta tubettajamaneeria, mitkä toimii. Mut ihan mahtavaa, että sun ensimmäinen yritys sulta menee pädirikki ja toinen yritys tyyppi kävelee sun kuviin. No joo, tästä saa sarjan. Mahtavia hommia tehdään kavereitten kanssa, snöörien kanssa. Tästä sidekickistä plussaa. Kaikki julkisuus on hyvää julkisuutta. Niin, oikea asenne. Tähti on syttynyt. Nyt sun katse. Sä katot välillä jonnekin eri paikkaa. Mihin sä katot? No mä selitänkin tässä, että mä en tiedä mihin mä katon. Onnittelut. Olet tehnyt videon. Kiitos. Tosi samanhenkisiä ollaan kaikki. Että tosi hyvin tulee juttua ja tulee aihetta mistä keskustella ja tolleen. Ja oli kyllä ihan hauskoja videoitakin, mitä jengi oli siellä tehnyt. Että kaikki on erilaisia, kaikilla on oma tyyli. Oli jotenkin outo fiilis, kun ei ole ikinä kuvannut oikeasti itsestänsä mitään, eikä kenestäkään muistakaan. Niin se alku oli vähän sellaista vaikeaa, mutta... Lähdetään pois mukavuusalueelta ja tehdään jotain ihan uutta.
Mä odotan tältä sarjalta niin saadaanko mielenkiintoisia tehtävänantoja. Pääsee vähän näyttämään Vaasaa itseään ja toteuttaa semmosia omia visioita. Tosi hyvä tiimihenki meillä on kyllä snöörien kesken. Tässä on teidän eka tehtävä. Tehkää promovideot itsestänne. Tehtävän voittaa se, jonka videolla on eniten näyttökertoja. Toteutus meillä on jo periaatteessa. No niin. Tai siis se... Tai niin, kyllä. Se pohja on siis pohja. Tuo tuli ainakin Mikolta tuli tosi hyviä ohjeita tuossa aikaisemmin.